29.9.2009. Hei Jaakko. Yhteinen taipaleemme musiikin, kognitiivisten harjoitusten ja keskusteluiden parissa on nyt välietapissa. Muistelen mennyttä aikaa ja huomaan, miten monenlaisten ajatusten, tunteiden ja mielialojen kanssa olemme tehneet töitä. Aloitimme syksyllä 2007, kun siirryt nuorisopsykiatrian poliklinikalta aikuispsykiatrian poliklinikalle. Musiikki merkitsee sinulle paljon ja yksi musiikkiterapian tavoite onkin tukea harrastuneisuuttasi ja antaa myös musiikin keinon onnistumiskokemuksia ja voimavaroja arkesi puurtamiseen. Musiikin ohella elämääsi antavat sisältöä iltalukiossa puurtaminen ja itsenäistymisen opettelu. Opiskelu on kovaa työtä ja antaa mahdollisuuden tavoitella omia ammatillisia ja tulevaisuuden haaveita ja sekä antaa näköaloja kaikista niistä mahdollisuuksista, mitä kotioven ulkopuolinen elämä tarjoaa. Haaveilet säveltäjän ammatista. Ja sitä varten teet musiikkia tietokoneella ja bassolla. Musiikki antaa sinulle myös mahdollisuuden ilmaista itseäsi ja tunteitasi, antaa niille sointivärejä, harmonioita ja rytmejä. Koulukäynti iltalukiossa on erilaista kuin päiväkoulussa. Opiskelijakaverissa ovat eri-ikäisiä ja heillä on monenlaisia ajatuksia ja mielipiteitä opiskeltavista aineista. Elämänkatsomista tuo ajatuksiin perspektiiviä ja kokemuksellista pohjaa. Kerrot saavasi tenttejä läpi itseäsi tyydyttävällä tasolla. Tossa muuten on mun terapistilla ihan täysillä valehdellut. Mä en saa yhtään mitään tenttiä läpi. Mutta tunneilla olosi on välillä kuin vuoristoradassa ja mielialasi vaihtelevat ääripäästä toiseen pienen hetken sisällä. Koet välillä äärimmäisen vaikeaksi mielipiteen kertomisen ja tuo vaikeus sinulle sietämätöntä ja välillä pelokastakin oloa. Mitä muuta ajattelevat minusta ja mitä minun pitäisi tehdä, minne minun pitäisi mennä tai mitä pitäisi ajatella. Huomaat, että pakottamalla et saa ajatuksia liikkeelle ja ne jumiutuvat kuin oikein pinnistelet ja sitten tunnet olevasi entistä ärtyneemmäksi ja noloksi. Päätimme työskennellä näiden ajatusten ja tunteiden parissa. Olemme vuoden ajan opiskelleet yhdessä tietoista omien ajatusten havainnointia sellaista mitään arvioimatta tai arvostelematta. Olemme siedättäneet ja kokeneet kehossa, miten ajatukset ja tunteet tulevat ja menevät ja miten ne vaikuttavat olomme ja turvallisuuden tunteeseemme. Huomaat, miten torjumisen sijasta ajatusten kohtaaminen ja hyväksyminen tuovat mieleesi levollisempaa oloa ja koet olosi varmemmaksi. No en oikeastaan. Mielikuvien kautta olemme käyneet omassa turvapaikassa ja matkaneet janalla lapsuutesi maisemiin. Koulupenkillä ja vuorten päälle ja tutkineet säiden vaihtumista ja koulukavereiden kohtaamista ja lohduttaneet pientä poikaa sisälläsi. Pienenä poikana olet joutunut kovasti kantamaan vastuusta itsestäsi ja kantamaan huolta omia vanhempiesi voinnista ja turvallisuudesta. Se on pienelle pojalle äärimmäisen vaativa tehtävä herättää mielessä paljon turvattomuutta ja kenties ollut tunnetta ulkopuolisuudesta ja omasta pärjäämässä sekä pärjäämättömyydestä. Sisäiset ajatusmallisi ovat kehittyneet elämänkatsomuksesi ja ihmissuhteitesi kautta. Koet, että et kuulu mihinkään ja haluat eristäytyä. En varmasti ole eristäytyä. Etkä ole työssä tai koulussa yhtä lahjakas kuin kaikki muut ovat. No. Kaikki nämä lapsuuden ja nuoruuden kokemukset ovat kehittäneet sisällesi turvattomuuden, ulkopuolisuuden ja pärjäämisen tunnelukon. Ne kapeuttavat elämääsi, lisäävät huolta itsestäsi ja läheisistäsi, vie voimat ja keskittymiskyvyn. Ponnistelussa näiden tunteiden ja ajatusten kanssa on ollut sinulle raskasta aikaa. Olemme etsineet vaihtoehtoisia ajatusmalleja ja todisteja siitä, että olet saanut myös onnistumisia, kiitosta ja turvaakin. Kiitosta kyllä tulee. Huomaat, että iltalukiosi on loppusuoralla. Vituttomassa puolivälissä, kun saan täytettä läpi. No, se on todiste kyvykkyydestä ja osaamisesta. Teet tietokoneella vaativia monen soittimen sävellöksiä, joihin pystyy vain, jos lahjakkuutta ja sinnikkyä oppia uutta asioita. Isovanhempasi ovat sinulle tukea ja turvaa, verkosto on olemassa. Et ole yksi, vaikka siltä välillä tuntuukin. Olet viime syksyn aikana ollut huolissasi äidistäsi. No niin,
Äitisi fyysinään poissaolo herätti turvattomuutta ja huolta. Samaan aikaan jatkumme taipalta ja välillä tunsin itsekin samanlaista turvattomuutta, kun et saapunutkaan sovitulle tapaamisille. Mieti, oletko kunnossa, pääsitkö linja-autolla kotiin, onko sinulla rahaa ostaa ruokaa ja vaatteita. Mikä ihan köyhä ole, mutta oletko turvassa isäsi kanssa? Kun sitten vastasit soittoon tai tekstiviestiin, kun sisäistää rauhaa, kaikki on hyvin sittenkin. Mahdatko tuntea itsekin noita tuntemuksia ja ajatuksia, kun äitisi on poissa tai kun hän tulee kotiin? En. Yksin ponnistelevia voimia etäännyttää muista. Luota siihen, että puhelinnumeroni on käytettävissä ja voit soittaa siihen aina, kun tunnet olosi turvattomaksi. Olen paikalla, vaikka en ole läsnä. Kerroit, että käyt nyt psykologin testeissä ja harrastuksessa salibändyn parissa on kovasti mielessäsi. Tää salibändyharrastu. No joo. Uudet kaverit ja verkosto antavat sinulle mahdollisuuden opetella yhdessä olevista tunteiden jakamista kokemusta ilmoittamista yhdessä juuramista. Suomen marraskuisessa suunnitteluhetkessä lääkärissä kanssa yhteistyön jatkumisesta kevään aikana. Odotan soittaisi toive, että voimme vielä käydä näitä lapsuudessa kehittyneitä tunnelukkeja yhdessä läpi. Haluaisin tutustua sinut vielä uusiin musiikillisiin kokemuksiin, bändeihin, passukuvia ja mielikuvamatkoihin. Näyttelyihin ja kenties toivottaa yhteisiä matkoja peleihin, elokuviin tai konsertteihin. Hyvää talven jatkoa. Soitatko aikataulussa taas mahdollista yhteistyömme jatkumisen? Terveisin musiikkiterapeutti.